Opas Romeo yläasteen kouluretkel. Katseet kohtas hetkeksi, sit Romeo tajus, et se tuijottaa, ei saa irti silmiä tai illan silmi kiinni, kun kävelee pitkin pilviä. Seuraavalla viikolla uskal soittaa Julialle, mut perheen toisessa puhelimessa sen faija kuuli kaiken. Opettaja, joka teki selväks tyttärelle, et leffa johon Romeo pyysi ei tuu kyllä menee, niin oli epätoivoisia mut samalla onnellisia. Kunnes Julia faija hoiti Romeo ongelmiin niin, et yks päivä Reksi soitti vanhemmille. Niitten poika häiriköi ja parempi et se vaihtaa koulua ja paikkakuntaa. Se tarvii hoitoa, nää maikat punaa, vaik oikeesti tarvii jotain aivan muuta. Pelkästään Julian, ei taivaalt kuuta. Sä oot valo mun pimeydessäin, loistat kirkkaana edessäin. Ja aivan kun olisit lähelläni, tunnen kätes kädessään. Sun odotan vielä palavan, vielä kerran mua halavan. Ja jossain taivaan takana taas sydäntemme tapaavan. Sun odotan vielä palavan, vielä kerran mua halavan. Ja jossain taivaan takana taas sydäntemme tapaavan. Yhten ilta Romeon faija latas, poika pakka kamas, me ei tulla enää takas. Unoha rakkaat friendis, me suretaan kans, mut sun takias koko perhe muutetaan taas. Sinä iltana Romeo uskals koittaa soittaa Julian känni